Vain parasta aikaa täällä Villa Grandeen porteilla. Alkamassa on Robinin 21-vuotis syntymäpäiväjuhlat hyväntekeväisyyden hengessä. Paikalla juhlimaan nuorukaista on saapunut hänen tuttaviaan, ystäviään, perhettään, artisteja, kulttuuriväkeä ja muita. Ihan sairaan kivaa päästä tänne Robinin juhliin. Ja ihanaa, että sun äiti jaksoi askarilla meille nämä asut. Ja onneksi ei pukeuduttu murtovarkaiksi, kun oli alun perin tarkoitus. Me ei todellakaan oltaisi uskottavia murtovarkaita. Mietin nyt. Meillä on suunnitelma. Ryöstetään Robi. Ei toimisi ikinä. Onko täällä ketään julkkiksia paikalla? No. Anteeksi, mä tarkoitan koko kansan tuntemia julkkiksia. No. Anteeksi, mä tarkennan koko kansan tuntemia ja rakastamia julkkiksia. Niin, no niistä en tiedä. Mutta mä malta ottaa, mä pääsen näkemään kaikki 4 Emmaa. Emmaa? Siis jotain mimmeä? Ei kun niitä palkintoja. Robinilla on 4 Emmaa. Ai niin, kun sulla ei ole yhtään. Niin, mutta on kuitenkin 7 ehdokkuutta, että... Oot sä hävinnyt sen 7 kertaa? No, mut osas niistä kerroista mun olisi ehdottomasti... Osa niistä kerroista mun olisi pitänyt mun mielestä... Haa! Kuulin näistä lopussa Bruce Willis. Mihin te ootte menossa? Tonne Robinin naamiaisiin. Mitä sä esität? Itteäni. Minä on mitkään naamiaisjuhlat. Ai, sen takia kaikki oli parkkipaikalla niin tylsästi pukeutuneena. Ai siis tummiin pukuihin. Mutta ainakin me erotutaan. Varsinkin kun me tuotiin erinomainen lahja. Ja sähän tiedät, Jenni, että Robin rakastaa donitseja. Tiedän. Ja siksi me tuotiin omat. Hyi. Mitä noille on tapahtunut? Onko joku tehnyt frontside-ollien noiden päällä? Miks sä oot tommonen? No ei Robin halua tommosia, vaan se haluaa tämmöset. Miks sä niinku sanot ees noin? Miks ei mä nyt mennä jo? Siis tässä on jono. Tässä on jono. No siis kai me nyt päästään jonon ohi. Pop. Mihin Selänkylän äijät on menossa? Eikö mä? Moi. Siis ton... Puutte possu ja jänisenä. Ei kun... Kummas polttereet tässä nyt vietetään? Viivi ja Vagn. Moi! Mitä ei? Mitä ei? Mitä? Nää ei oo mitkä puutte possun vedet. Asut pois. Pois. Molemmat. Oot sä nyt iloinen? Mennään nyt nopeasti ennen kuin se suuttuu. Jaha, mikäs täällä on panokset? Siis meillähän on panos vaan rakkaudessa. Se on kyllä vähän liian kovaa mulle. Oi joo! Herra Pakkaleen. Kato! Paljon onnea vaan. No ei tarvi nyt. Ihan turhaa. Oho. Me tuotiin tällaiset, että... Lahja. Joo. Ei vitsi. Maista kiitos, vaikka, kiitos. Vaikka heti jos... No mulla on itse asiassa toi puhetossa. Ois tosi kiva jos. Tuo on ehkä paras. Mut sit menee hampaisiin ja... No mut kato se on sulla tossa ja hammasharja on keksitty. No se on, no ihan totta. Ihan tottahan se on tietysti. Mikä on pahinta mitä voisi tapahtua? Älä muuta sano. Aika hyvä. Ei tuokin. On. Erittäin jees. Erittäin jees. Mulla vähän jännä. Joo nyt voi ottaa ihan iisisti. No niin. Hei, mä haluan toivottaa kaikki tervetulleeksi tänne tänään. Rakkaat, sukulaiset, kollegat ja muutkin läheiset ihmiset. Tervetuloa viettää mun 21V-synttäreitä. Mahtavaa, että kaikki pääsitte paikalle. Mä koitan pitää tämän mahdollisimman lyhyenä, mutta sen verran mun täytyy sanoa, että kaikki nämä vuodet on ollut aivan törkeen siistejä. On ollut ylämäki, on ollut alamäki ja välillä ollaan menty lujaa. Mutta tää on tämmöistä vuoristorataa, niin kuin elämän olla pitää. Ihana poika. Tänään kuitenkin juhlistetaan kaikkea mennyttä ja tulevaa. Yhdessä teidän rakkaiden ihmisten kanssa. No mutta ennen kaikkea, mun mielestä aika siisti täyttää 21 vuotta just tässä ennen kuin aloitetaan tätä, tai tässä samalla kun aloitetaan tätä kansainvälistä valloitusta, koska jossain kohtaa kun mennään jenkkeihin, niin ollaan sielläkin sitten. Täyssikässä. Robin! Apua! Hei! Herää! Soita ambulanssi! Okei, mä käyn soittaa. Mitä siellä tapahtuu? Mä haluan nyt ulos täältä. Siis mitä nää on? Ehkä donitseja. Eikö Erkko ja Roope tuonut noin? No nää näyttää kyllä siltä, että joku on vetänyt hulahulaa noiden päällä. Mut siis eikö Roope syönyt noit just ennen kuin se pyörtyi? Missä Roope ja Erkko edes on?
kyllä näin ne just äsken. Mitä? Meidän pitää mennä, ne epäilee meitä. Jenni, missä Roope ja Erkku on? En mä tiedä. Pikku Roope ja Pikku Erkku, missä isot pojat on? Mut siis Roope, mitä me täällä tehdään? No, me oli pakko karata jonnekin. Ne luulee, että me myrkytettiin Robin. Mut kun me ei myrkytetty Robinia. Niin, ei me kyllä olla myrkytetty Robinia. No minkä takia me sit paettiin sieltä? Niin, oltaisiin me voitu jäädä sinnekin. Niin, koska nyt kun me paettiin, niin se näyttää siltä, että... Ne luulee, että me myrkytettiin Robin. Ne luulee, että me myrkytettiin Robin. Meidän pitää karata. No minne? No ei me tänne voida jäädä. Tänne ei kannata jäädä. Liian pitkät löylyt eivät kenellekään hyvää. Totta, sauna Timo. Sä oot oikeassa. Sä oot oikeassa. Mennään. Pop-tähti Robinin 21-vuotissyntymäpäivän juhlat sai dramaattisen käänteen, kun syntymäpäiväsankari meni tajuttomaksi ja kiidätettiin sairaalaan. Antaisin lisää tietoja, mutta se on tällä hetkellä mahdotonta, koska tilanne on kaoottinen. Poliisi on paikalla. Syynä on todennäköisesti rikos. Kerromme lisää 10 uutisissa. Ainoa tapa puhdistaa meidän nimet on löytää oikea syyllinen. Mutta näetkö sä mitään epäilyttävää siellä juhlissa? En mä mitään nähnyt. Paitsi siis, Erkku, tuntuuko susta, että meitä seurataan?